tosi sellainen odottavainen fiilis on näihin MM-kisoihin ja sit just yritetään vaan nauttia näistä vikoista viikoista nyt, mitä saadaan näitä ohjelmia tehdä. No meillä on joukkojen kanssa otetaan tosi innolla näitä kisoja ja ehkä pieni jännitys, mutta tosi hyvä sellainen. No me ollaan teknistä varmuutta yritetty saada, että saataisiin ne tekniset tasot läpi ja toki sitä yleistä varmuutta niihin ohjelmiin kaiken kaikkiaan, että sitä rutiinia tietysti lisää jo tässä vaiheessa kautta. Sellaisia niinku ihan sellaista pikkuhiontaa koko ajan, että vaan tarkemmaksi näitä ohjelmia ja sit ehkä sitä, että vielä niin pystyy eläytyy vielä paremmin siihen, että eletään joka niinku sellainen musiikin kohta siellä tai et. Just se eläytyminen ja nauttiminen on just tosi tärkeitä. Mä yritän valmentajana pitää huolen siitä, että joukkue on kaikilla tavoin mahdollisimman valmiina sinä päivänä ja just siinä hyvällä fiiliksellä suorittamassa niitä ohjelmia. Että välillä ne syntyy itsestään ikään kuin se hyvä fiilis ja välillä sitten ehkä kaipaa sitä, että pitää pikkasen ehkä enemmän tsempata sitä joukkuetta. Täysin samalla tavalla kuitenkin valmistaudutaan tämmöiseen vähän suurempaan kilpailuun. No nyt kun lähdetään näihin kisoihin aina pidetään ehkä kapteenitkin välillä tsemppipuheita tai jutellaan tosi kannustavia juttuja. Ja et jos vaikka on tosi hyvin mennyt reenit, niin sit kerrotaan siitä, että nyt meni tosi hyvin ja tästä jatketaan. Ja sitten et kannustetaan just, että kaikki jaksaa varmasti nämä vikat viikot painaa. Et vaikka tuntuu vähän raskaalta, kun on just ollut kausi kuitenkin jo takana suurimmaksi osaksi, niin että kaikki nyt jaksaa vaan viimeiseen asti vielä. Tietysti se, että ne ohjelmat olisi sellaisia, että siihen on niinku hyvä päättää se kausi, että siinä ei jää mitään sellaista hapakolla, että se olisi se meidän paras suoritus koko kaudelta, että siihen ollaan, että siihen me treenataan nyt, että toivottavasti se lopputulos olisi sellainen. Ja sitten tietysti me haluttaisiin kirkastaa se meidän viime kauden JVCC-hopea. Toivotaan, että mahdollisimman moni tulee katsomaan ja että olisi tosi paljon yleisöä. Kyllä. Ja että saataisiin just mahdollisimman paljon tukea meidän tukijoukoilta ja näiltä katsojilta Suomen kansalta. Moi! Me ollaan Musketeers! Tervetuloa kannustamaan meitä!